tuo business-tiimi vähän herättää sellaista keskustelua, että mitä bisnestä te teette. Ja todellakaan me ei tämän FIDA business-tiimin puitteissa me ei anneta ainuttakaan sijoitusvinkkejä pörssiyhtiöistä tai startupeista, mihin tulisi sijoittaa. Et me on haluttu pitää se ehdottomasti niin ulkopuolella siitä, että me ei niin lähdetä sille tielle tässä, vaan meidän ydin DNAssa on se, että me halutaan olla tukemassa lähetystyötä. Ja se, että mihinkä mä nyt kehotan teitä kaikkia sijoittamaan, niin se on se, mikä ei katoa. Se on se katoamaton aarre, mitä meitä on kehotettu etsimään. Et sijoittakaa siihen katoamattomaan aarteeseen, niin mä takaan sen, että se siunaus, ja se siunaus, kun sitä jaetaan, niin se tavallaan se jakaminen, kun vaimoni muisti tässä erään lähetystyöntekijän Erik Klaarin raamattutunnista meidän yhdessä business-tiimin tapaamisessa juuri sen, että ne pienen pojan eväät, sitten kun ne laitettiin jakoon, se jakaminen toi sen siunauksen. Ja se on, muistakaa se, että se mitä te jaatte, niin se tuo myös sen siunauksen teidän elämään. Mä oon saanut kokea sen itse henkilökohtaisesti niin mä uskon, että se toimii ihan jokaisen meidän elämässä. Ei se tarvitse olla kuin se pienen pojan 5 leipää ja 2 kalaa, niin se on jo alku siitä.